Jou, tää video on kaupallisessa yhteistyössä Junkyardin kanssa. Kaikki mitä mulla on päällä, mistä ne on? Junkyardista, joo, paitsi tää, mutta tää paita on Junkyardista, tää on Junkyardista. Housut on Junkyardista ja nämä mun kengät on Junkyardista. Ja sit tässä on meitsin kengät tälle Sein Junkyardista. Nike Zoom 2K. Kaikki mitä meillä on päällä Junkyardista. Jos sä haluut nää, sä tiedät mitä tehdään. Ja muistakaa käyttää meidän alennuskoodi MONIBROS15. 15% alennus yli 50 € ostoksiin. Ja mennään suoraan videon pariin. Mitä ihmettä? Me kelattiin vetää nopea intro tossa. Intro nopea sisällä. Tervetuloa uuden videon pariin. Keino, mitä me tehdään tässä videossa? Tänään me vastataan kysymyksiin, mitä meiltä ollaan kysytty tosi paljon. Plus me vastataan myös niihin kysymyksiin, mitä me ollaan kyselty jengiltä. Me vastataan itse siihen. Mennään suoraan videon pariin. Joo, eli eka kysymys, mitä meiltä kysyttiin, on, että minkä ikäisiä te olette? Me ollaan 16-vuotiaat, täytetään tänä vuonna 17. Toka kysymys. Me aina kysytään, milloin uusi video. Milloin uusi video? Meidän plääni on heittää joka viikko 1 video. Mutta saattaa tippua 2 videoa viikossa. Ei oo lupauksia. Ei mitään lupauksia. Ei lupauksia. Saattaa tippua 2 videoa viikon sisällä, mut se on bonus. Kolmas kysymys on, että missä päin me ollaan, niin Keina, missä päin me ollaan? Vantaa. Mistä päin Vantaa? 01600 gang. Ja neljäs kysymys on, että miksi me aloitettiin tubettaminen? Haluatko selittää? No, me aloitettiin YouTubettaminen sen takia, koska tää äijä oli Snappi-peili. Sitten tälle äijälle suositeltiin paljon silleen. Joo, mut ihmettelen, etteikö teki samaa, miksi tää äijä tekee koko ajan tälleen. Mut kun se, joo, niin mulle suositeltiin tosi paljon siellä Snapin puolella, että joo, aloitetaan YouTubettaminen. Mä kelasin aloittaa mun frendeitten kanssa. Shoutout to Sasuke, Musu, Tui, Aare Nyholm. Vittu meitä oli paljon, mut shoutout niille. Ja mut sit me päätettiin Keinanin kanssa aloittaa kahdestaan. 2015 way back me tehtiin yhdessä tän äijän kanssa videoit. Silloin me keksittiin nimi MONIBROS. Tehtiin tanssivideoita silloin. Sitten 2018 joskus, oliko se maaliskuussa? Ihan just vuosi. Maaliskuussa keksittiin silleen, me oltiin silleen, että äijä. Lähettäisikö tekee vähän semmoista enemmän hauskaa settiä, vähän erilaista, ei tanssivideoita. Box. Ja viides kysymys on, tästä otetaan. Joo, mä voin ottaa sitä. Niin, että viides kysymys on, että miten minä ja Keinan tutustuttiin? Aha, joo, haluat selittää ne? No, rehellisesti mä en edes tiedä, miten me tutustuttiin. Siitä oli niin kauan aikaa. Mä voin ottaa toi kiitos. Joo, siitä on niin kauan aikaa viimeiksi, mutta mun mielestä me tutustuttiin huudein, tietsä? Me ollaan myrtsiläisiä. Sä tiedät, myrtsiläiset tuntee toisia vaan näin, niksi ja naks. Mä istun tällä hetkellä tässä, ollaan shoppailemassa Keinanin kanssa. Anna vähän näin lisätietoja, miten me tutustuttiin. No, annapas vähän lisätietoa. Sanoisin näin, että ootapas. Ei mitään lonkiraa ja me ollaan ihan päihteettömiä äijä. Joo, otetaan tästä vähän novelle, oi saatana. Oisko vähän tossa? Novelle, nappa. Oisko? Pari kappaletta. Tää ja. Tykkäät sä Red? En tykkää. Otetaan 2 novelleja. Niin. Joo, siis mihin me jäätiin? Niin, olin sanomassa että niin, lisätietoja miten tutustuttiin täällä ihan Myyrmäessä päin. En mä tiedä onks muilla huudilla tälleen, mut siis ihan silleen, ei edes muisteta, ihan väkisin. Mun mielestä on silleen, myrtsiläiset tutustuu niinku myrtsiläiset. Kaikki tutustuu väkisin sieltä, koska me ollaan huudeltu. Väkisin, eikö sille jengi vaan kysyy ehkä nimeä, se on siinä. Tai silleen, sä kuulet ehkä jonkun kautta nimen, sitten vaan yhtäkkiä puhutte, olette frendiä. Mut sen mä sanon, me ollaan tunnettu semikauan. Me ollaan kyllä tunnettu semikauan. Siis jengi tunsi toisiaan jo ala-asteelta asti, mut ei oo puhunut tai mitään, tietsä. Niin. Heti kun me mentiin yläasteelle, se oli vähän semmos niinku, tietsä, se oli vähän semmos, kun jengi lähti yläasteelle. Jengi tiesi jo suoraan, että kuka toi on ja kuka toi on, vaikka ei oo ennen puhunut senkaan. Tolleen vähemmän tutustuttiin, mut me ollaan huudellut, jengi tutustuu tälleen sieltä. Että minkä maalaisia me ollaan? Minkä maalainen sä oot? Häh? Minkä maalainen sä oot? Mitä? Minkä maalainen sä oot? Eiks jengi oikeesti Ei, tiedä? minkä maalainen sä oot? Mä oon Kongossa. Mistä sä oot? Häh? Eiks mun naamasta mukaan huomaa? Ei. Mistä sä oot? Neitsen Somali.
Okei, mennään. Simppeli, Okei. mennään vielä, se on simppeli. Ihan simppeli. Ihan simppeli. Joo joo. Chillisti tälleen. Ei enää ikin chillisti. Se on meidän lupaus. Ei enää chillisti. Me ei enää ikin sanota chillisti. Chillisti? Ei enää, ei. Okei, ei enää. Tästä lähtee. Tästä lähtee se kuka sanoo. Chillisti. Saa päähän, okei? Se saa läväri. Läväri? Takaraivo. Mitä? Joo. For real? Okei. Mitä ei saanut sanoa? Mitä ei saanut sanoa? Sitä sanaa. Mikä sana? Sitä C-sana. CH. Ei, se sano oikein. En sano siis mikä se sana on? None of my business. Mä en sano midi. Hei! Kysy sen multa. Mä kysyn sulta. Niin kysymyksen mä lähtis kysyä. Joku meidän videossa. Joku meidän videossa. Tuu tänne. No, mitä? Kerro mulle joku hyvä iskurepliikki, mikä toimis jossain IG-viestissä silleen, että mä saisin jonkun muijan ulos. Okei. Sä meet muijan luo, slaidat sen DM:t, tietsä. Sä niinku... Okei. Venä, mäkin haluan tehdä. Okei, slaida. Just tolle, sä slaidat eka sen muille. Okei. Sit sen jälkeen sä laitat silleen... Hei cutie, Okei. sä oot niin kaunis, Okei. et mä en edes muista mun parasta iskurepliikkiä. Toi on kova. Okei, eli sä jos mä laitan tommosen. Niin. Sit se laittaa ha, oot hauska. Silloin sä avasit ulos. Totta kai se tulee. Okei. Siis se toimii. Mä testaan. Okei, Venä. Mä testaan. Mä kysyn sulta. Okei. Heitä sä mulle joku iskurepliikki. Kuunnelkaa. Anna sanoa sulle yhden jutun. Sano pois. Nyt on 2019. Kukaan ei käytä iskurepliikkiä. Ei käy. Kerro mulle joku hyvä iskurepliikki. Mä kysyn sut ihan simppeli kysymyksen, mitä sä kysyit multa. Okei. Sama kysymys, voisitko vastata meille? Okei. Ihan rauhallisesti. Eli sä haluat, että niinku se tulee sunkaan ulos? Niin, nyt mä haluan joku mimmi munkaan ulos. Sit Heitä joku mulle joku hyvä jonkinlainen semmoinen smooth. Reellisesti, jos mä haluaisin, että joku tulisi munkaan ulos. Niin. Ei, silleen auta mua. Mä autan sua. Vähän niinku mitä mä autoin sua, nyt auta sä mua. Laita suoraan moi. Ai jos mä laitan silleen moi, se tulee munkaan ulos. Laita suoraan moi. Sit se tulee munkaan ulos. Laita suoraan moi. Se on si. Tää äijällä on paskoisku repliikki. Sä kysyt äsken multa, nyt mä kysyn sulta. Venä, mitäs mä lähtisin kysyä joku meidän videosta? Okei, mitä 3 asiaa sä katsot muijasta ekaa kertaa, kun sä näet sen? Silmät. Silmät. Kasvot. Tai silleen niinku... miltä se näyttää. Tai silleen... Silleen jos se näyttää söpöltä, teet se nappaa. You know what I'm saying? Okei, entäs jos se näyttää kauniilta, eikö se nappaa? Bro, se on melkein sama asia. Hiljaa äijä, se on sama asia. Älä nyt väittele vastaan, mä kysyin. Jos se näyttää kauniilta, jos se näyttää söpöltä ja kauniilta, se nappaa. Okei, no niin, ootko sanonut tollun? Mä sanoin nyt näin, no niin. ei haittaa. Okei, yksi juuri näin. Mitä mä katsoisin vielä? Onko se hauska? Hauska? Mitä on hauska? Ei. Ei, koska mä olemassa muiket ei oo hauskoja. Millä tavalla? Okei, selitä meille sana hauska. Sanotaan, jos sulla on semmonen hyvä huumorintaju, hauska, tällainen, koska moni muija, tai ei kaikki, en yleistä, mutta aika moni on semmosia, että hiljaisia tälleen. Kyllä sitä tarkoittaa. Joo, mä yritän sanoa tälleen. So, mitä 3 asiaa sä katsot? Hä? Mitä 3 asiaa sä katsot? Mitä 3 asiaa mä katson? Joo. Okei, siis mä katson yleensä silmiä. Joo. Pitää olla semmoset... Se ei hittaa, eiks niin? Semmoset kauniit sä oot silleen, oh shit! Joo, mä tajun. Okei, semmonen ja sitten silleen minkälainen se muija on, tietsä? Niinku toi mitä sä heitit, toi huumori. Toi huumori, joo. Semmonen sit kun sä menet sen kanssa ulos, et se ei oo vaan hiljaa, tietsä? Sä vaan puhut, tietsä? Silleen. Puhut. Ja sit vielä yksi ois, mä katson sit tyylit, et mä tykkään stylish, tietsä? Sit tää on hyvä tyyli tälleen, sit se nappaa, se on plussaa aina. Mutta joo, siinä oli niitä 3 asiaa, me katsotaan muille. Tätähän te ootte kysynyt nyt tosi paljon. Mä sanon Snappi DM:s. Aina te kysytte tätä. DM:s. Me vastattiin tähän. Mä en halua enää, että kysytte meitä tätä kysymystä. Jos joku sanoo tai joku kysyy, niin te voitte näyttää tämän videon sille kaikki.
you know what I'm saying? We out here struggling. Yliliukas. Anna mennä. Minkä kysymyksen me... Wow! Joo! Niin, mitä sulla oli joku kysymys mulle? Mulla oli semmonen kysymys sulle, että minkä maalaisen kanssa et seurustelit? Mä en seurustelis mun oman maalasenkaan. Mulla ei oo mitään niitä vastaa tai mitään, mut mä en vaan fiilaa niitä, tiiäksä. Mut minkä maalasen kanssa sä et seurustelis? Okei, mulla on semmonen homma, että rehellisesti mulla ei maalla ei väliä. Mun mielestä. Joo, siis toi on just se juttu, että maalla ei oo väliä, mut mä en vaan fiilaa, tiiäksä. Joo, mut silleen, okei, mut minkä takia sä fiilaat? Mikä se homma on? Ai mikä se homma on? Ävy, kuuntele ne. Oot sä nähnyt paljon jotain häröä? Ja sit ei kaikki ei siis en mä yleistä. Joo, mä oon silleen jotkut. Kyllä jotkut menee läpi. Siis kyllä jotkut menee läpi like for real. Kato kamera. Jos tää kamera on sun eksä, mitä sä sanoisit sille? Hä? Sano suoraan, mulla ei oo edes eksä. Jos tää kamera on sun eksä, mitä sanoisit sille? Mulla ei oo eksä. Mut en mä tiedä mitä mä sanoisin, mutta mulla ei oo ollut eksä. Joo, mulkin sama homma, en tiedä. Pistää käteen bro. Joo, Iba. Mistä 3 asiasta sä tykkää muijissa? Muijalla ei saa olla niin paljon meikkiä, koska mä en halua sille, että jos mä haluan muija, niin se meikki jää tähän, niin se on Joo. no. Sitten jos muija käyttää nuuskaa. Mä en tykkää. Ja sit muijalla ei saa olla iso, tietsä, jalka tai no kenkä koko tai... Mikä minimi? Mun mielestä 41 on semmoinen sopiva. Ei, Venä, maksimi. Mikä olisi maksimi? Niin, siis maksimi on 41 mun mielestä. 41? Niin, se on mun mielestä. Se on mun mielestä semmonen, mikä menee just. Mitä 3 asiaa sä et tykkää muijissa? Mulla on semmonen keissi, että muija ei saa käyttää nuuskaa, se ei natsaa. Se saa lähteä pois. Sitten, jos muija ottaa liian helposti itsensä, lähde mene rehellisesti. Huumoritaju, kiitos. Ei mene. Suoraan, ei mene. Ei natsaa. 3. juttu. Se ei saa olla liian pitkä, my guy. Se ei saa olla liian pitkä, my guy. Teet sä... Mua ehkä tähän asti, joo. Tähän asti mä. Mä oikein tähän asti, teet sä. Ei mitään mun pitussi, teet sä, tälleen. Mut ei. Pitkät muijat, ei mulla mitään vastaa. Ei oo mitään vastaa tuolla. Ei mitään vastaa tälleen, mä vaan sanoin oman mielipiteen. Yes. Mitä? Keinan, sä oot täällä siis. Mä yritin tulla tänne päin, mutta joo, että... No, mä kysyn sulta nopea tällaisen kysymyksen. Joo. Että seurustelisit sä mieluummin tumma-ihosen kanssa vai vaalea-ihosen kanssa? Mä en ainakaan valitse muijia väriperusteella tälleen tai minkä värisin on tälleen. Mulle se on ihan sama. Kaikki käy. Simppeli. Hei Iba! Joo, moro, mitä? Niin, sama kysymykseen vastaus. Siis se vaihtelee vähän, joskus suklaakin menee läpi, tiedät. Kaikki menee läpi, tiedät. Like, kas tiedät, kaikki menee läpi, mut ei, like for real toi mitä Keinat sanoi, että se ei valitse muijia ihon värin perusteella. Mäkin stick with that same, tiedät sä, like, miten sä voit valita sun? Siis sanotaan molemmat muijat on kauniita, toinen on tumma, toinen on vaalea, et sä voi vaan silleen, että joo, tää on vaalea, sen takia mä menen siihen, joo, tää on tumma, sen takia mä menen siihen. Kaikki muijat on... Joo, gang, kiitos pääsit tähän asti, sä tiedät mitä sä teet. Tilaa, kommentoi. Mitä sanotaan tuolle kommentoi äijä? Kommentoi! Simppeli! Yes. Jos et oo tilannut vielä kanavat, tilaa ihmeessä. Ja niin tää sanoo, follow meitä IG:ssä, et oo followannut vielä. Äijä, mitä met haluat näyttelijäks, äijä? Mitä? For real, mä oon kova näyttelijä. Ai heitä joku näyttelijä. Like, kato mun tekoja. Tiedätkö mitä? Rehellisesti, jos joku näyttelyäijä fiilas tätä shittiä tälleen. Ota mulla koodi! Ota koodi, man! Kaikki on alhaalla. Joo, mut kaikki on alhaalla. Mennään äijä mäkin teen mun itkun. Koska mä osaan paremmin kuin sinä. Ai sä osaat. Okei, näin. Mä olin Brasilien vielä hittannut 23. Ei joo, for real though. Kiitti kaikille, jotka on tilannut lähiaikoin. Ja toi edellinen video, siis se se räjähti niin pahasti, että Saleparit 2 tulee like. Kommentoi, mitä mieltä oot. Ja joo, Love Junkyard. Ja muistakaa käyttää meidän alennuskoodi Monibros15. 15% alennus yli 50 € ostoksiin.